mahtavia uutisia Rautatieportin tulevaisuudelle. Tämä on Salvalan kartano, Piikkiön alueella Kaarinassa, ja me ollaan muuttamassa tänne näin tämän vuoden lopulla. Tämä paikka on ollut kaupungilla tyhjillään nyt muutamia vuosia, ne ei ole löytänyt mitään sopivaa uutta omistajaa, käyttötarkoitusta tälle näin. Me tehdään tästä historiakohde. Muutetaan meidän historiakauppa tänne ja muokataan tästä paikasta tänne pienimuotoinen historian nähtävyys matkakohde. Tai se on meidän suunnitelma ainakin pidemmällä aikataululla. Tänä vuonna otetaan tavoitteeksi remontoida paikkaa. Vähän huonossa kunnossa paikat. Ja sisäpuolella pitää rakentaa uusi myymälä. Siis meidän verkkokaupan varastoa, toimistoi, tämän tyyppistä juttua rakennellaan tänä vuonna. Sitten seuraavina vuosina katsellaan sitä matkanähtävyys, kohteen muokkaus, rakentelua eteenpäin. Mennään katsomaan paikkaa. Se rakennus on vanha, vähän yli 100 vuotta vanha, mutta sisältäpäin tämä on aika modernissa kunnossa. Tämä oli Piikkiön kunnantalona, kunnes Piikkiö liittyi Kaarinaan 2009 ja sen jälkeen tämä on ollut päiväkotina. Niin kuin näkyy, niin tämä on sisäpäin päiväkotikunnossa. Muokataan tästä vähän sen historiallisempi paikka. Tässä paikassa on asuttu niin pitkään kuin Suomessa on ylipäätään asunut ihmisiä. Tämä on tällainen korkea kukkula aivan tämän Saaristomeren rannalla. Nyt kun maat on kohonnut, niin ranta on vähän kauempana tuolta. Se ei ole ihan kiinni tässä enää. Mutta vielä 1000 vuotta sitten on ollut ihan tässä rannassa. Mukava, etelää viettelevä rinne. Täällä on ollut kiva asustella niin pitkään kuin ihmisiä Suomessa on asunut. Ideoita meillä on tähän paikkaan aika paljon erilaisia. Mutta semmoisena kantavana teemana ollaan ajateltu, että jos päästäisiin esittelemään, millaista just tässä paikassa on ollut eri aikakausina asua. Ja siihen liittyisi varmaankin 3 aikakautta. Tässä on tämä viikinkiaikana asutus, niin jos Salvalan viikinkiaikana. Sitten toisena olisi Salvalan keskiaika, jos tiedetään ihan yksittäisiä ihmisiä nimeltä, ketä täällä on asunut. Ja sitten 3. olisi Salvela Ruotsi-Suomen valta-aikana 1600-luvulla, milloin täällä on ollut rälssitilana, että on sitten varustettu ratsusotilaita kuninkaan-armeijoihin. Ja päästäisiin esittelemään, millä tavalla ihmiset on asunut, millaisia vaatteita käyttänyt, varusteita, aseita. Mutta se on niitä kaukaisempi tulevaisuussuunnitelmia. Kaiken kaikkiaan ollaan aivan täpinöissämme. Ja ihan mahtavaa päästä laittamaan kuntoon tämmöistä hienoa historiallista paikkaa. Ja uskon, että hyvä tulee.